Hei, ennen kuin sä scrollaat ohi, katso nämä 5 merkkiä. Jos löydät itsesi näistä, sä olet älykkäämpi kuin luulet. Sä epäilet itseäsi jatkuvasti. Tutkimukset osoittaa, mitä älykkäämpi ihminen, sitä enemmän hän epäilee omaa osaamistaan. Se ei oo heikkous, se on älykkyyden merkki. Sä heräät yöllä ja mietit asioita. Sun aivot prosessoi tietoa myös nukkuessa. Älykkäät ihmiset tekevät tätä enemmän kuin muut. Sä puhut itseksesi. Ei se oo outoa, se on todistettu merkki korkeasta älykkyydestä. Sun aivot käsittelee asioita ääneen, sä kysyt paljon kysymyksiä. Tyhmät ihmiset luulee tietävänsä kaiken. Älykkäät tietää, ettei tiedä ja haluaa oppia lisää. Sä tunnet asiat syvemmin kuin muut. Empatia ja emotionaalinen herkkyys on suoraan yhteydessä korkeaan älykkyyseen. Kommentoi älykäs, jos löysit itsesi näistä merkeistä. Ja tallenna tää video, se saatat tarvita tämän muistutuksen huonona päivänä.